kysyy, onko aurinkolasilinseissä muitakin eroja kuin pelkästään ulkonäkö? Kyllä niissä on eroja, Jukka. Ruskea parantaa kontrastia, eli näet yksityiskohdat tarkemmin. Harmaa taas toistaa ympäristön värit luonnollisimpana. Vihreällä näet kirkkaammin. Laadukas aurinkolasilinssi takaa sen, että voit keskittyä juuri siihen, mitä olet tekemässä tai harrastat. Varaa aika Instrunään tarkastukseen nettisivuilta ja valitaan juuri sinulle sopivimmat aurinkolasilinssit.